on salainen ja pukin tärkein alainen. Hän urkkii, kurkkii, vakoilee ja sitten raportoi, kelle pukki tänä vuonna lahjat antaa voi. Tonttu Torvinen on salainen ja pukin tärkein alainen. Hän tiedot muistiin merkitsee ja sitten lähettää, eikä mikään ilkeys pois listoistansa jää. On hällä kuulolaitteet, kiikarit ja kaikki poikaviikarit hän tuntee ennestään. Hän ulkomuotoansa muuntelee ja kaikki riidat kuuntelee, ne muistiin merkitään. Hän myöskin pukin mieltä rauhoittaa ja kaikki hyvät työtkin nauhoittaa. On pukki silloin mielissään. Ja lahjoja tuo, ja lahjoja tuo. Tonttu Torvinen on salainen ja pukin tärkein alainen. Hän tiedot muistiin merkitsee ja sitten lähettää, eikä mikään ilkeys pois listoistansa jää. Taas Liisa nakellut on niskojaan ja Pekka kiusaa siskojaan, ne kirjaa merkitään. Käy hiiviskellen taakse nurkkien, hän sieltä salaa turkkien, ei kuulu ääntäkään. Hän myöskin pukin mieltä rauhoittaa ja kaikki hyvät työtkin nauhoittaa. On pukki silloin mielissään. Ja lahjoja tuo, ja lahjoja tuo. Tonttu Torvinen on salainen ja pukin tärkein alainen. Hän urkkii, kurkkii, vakoilee ja sitten raportoi, kelle pukki tänä vuonna lahjat antaa voi.